Hei hei, hyvää Suomi-keskiviikkoa kaikki katsojat ja kuulijat. Tänään Suomi-keskiviikossa käydään läpi peli ISM-sarjasta, jossa taas jatkan tätä Mäntykylä 2 ja Aatoksen välisen ottelun pelien läpikäymistä. Tässä on taas löytynyt voittaja tässä pelissä. Ja tässä pelissä pelaa Kasper Kivimäki Mäntykylästä ja Eetu Prieuro tuolta Säkkikerho Aatoksesta. Ja Kasper pelaa E4. No niin, sieltä lähdettiin E4 ja siihen vastattiin E5. Ratsu F3, ratsu C6, lähetti B5. No niin, espanjalaista, sitähän voi pelata. Ja nyt musta päätti pelata tämmöistä Jänish Gambitia, kun hän pelasi F5. Mähän on oikeasti ollut tällaisessa tilanteessa, että on tullut tällainen asema. Ja on tullut F5, ja mä oon pelannut valkeella. Tällaisessa maissa itse ollut. Ja silloinhan tää on tavallaan, niin kuin voisi sanoa mun mielestä, vielä huonompi, että pelaa tämän sotilaan tähän F5, jos täällä on pelattu, jos lähetti on tällä diagonaalilla täällä, ja varmaan pitää paikkansakin. Mutta lähetti kun on täällä B5, niin sit musta lähtee pelaa F5 tänne, hyökkää tänne keskustan kimppuun. Ja oikeastaan voisi sanoa, mustan onneksi valkea lähetti ei ole täällä C4:ssä. Mutta tämä ei vaan nyt, siis, no, mitä mä sanoisin. Tätä on pelannut jopa Suomen paras pelaaja Tomi Nybeck ihan pitkissä peleissä, tätä Jänis Gambitia. Ja hänen peleihinkin, jos on uskomista, niin tämä on ihan pelikelpoista. Tälle ei voi pelata, mutta tietysti olla aika tarkkana, kun pelaa tämmöisiä F-sotilaita siirtoja. Jos sitten pelaa D3, niin sitten vissi musta on lyönyt tähän ja pelannut vähän ratsof 6 ja tälleen tämä peli jatkuu jo varmaan valkeilla etua, mutta näin, mutta tässä muunemassa tällä kertaa Kasper pelasi ratsu C3, joka on tietysti ihan mahdollinen siitä. Tässä aika usein tulee tuo lyönti, tai ehkä tämä eniten pelattu, jopa tutkittu, ja tällä lailla on peliä mennyt aika paljon. D5, ratsu ja E5, oho, sieltä meni ratsu, noutu, oho, tuolta meni ratsu, oho, dame G5, haarukka. Ja näin on mun mielestä Suomessakin ihan paljon pelattu joskus, ja aika tämmöinen terävä ja taktinen jatko. Dame E2, pissi paras, ratsu F6. Tuolla on tuommoinen kiinnitys, paljastus tuolla ratsulla, mutta ei sitä ehkä kannata tehdä. Tämä aika yllättävä, että F4, sitä ei voi ohjasta lyödä, kun se on laitonta. Ja sitten ratsu tulee E5 shakkaa. Ja sitten tulee tämmönen D4. Nyt daami on vähän tossa jumissa. Daami pitää mennä H4 shakkaa siihen G3. Sitten se menee tänne H3. Ja lähti C4. Lähti E6. Lähti G5. Pitkä linna. No nyt voisi ajatella, että tämä oli tämmönen mielikuvituksellinen jatko. Ja tietenkin tässä oli vaihtoehtoja aika paljon molemmilla. Mutta kuitenkin. Tämän linnoituksen jälkeen mä haluan sen sanoa, että mä löysin, että tällä lailla on mennyt 358 rekisteröityä shakkipeliä juuri tällä lailla. Eli tätä on pelattu aika paljon ja peli on aika tasa. Eli tämä on aika, shakki on aika jännä. Tässä on siis pelattu 15 siirtoa ja yleensä siinä vaiheessa ei välttämättä ole ihan 358 peliin mennyt juuri näin. Mutta tässä musta pelasi ehkä vähän harvinaisemman siirron ratsu D4. Ja näihin yleensä ei lyödä, koska siinä käy vaan sillä lailla, että musta kun lyö, niin sitten tämä ratsu joutuu liikkuu ja sitä me ei nyt kuitenkaan haluta valkeilla. Valkea päätti lyödä tuonne F5. Joo, sehän on ihan jännä siirto. Täällä on myös jotain tällaisia pelejä tullut, kun lähetti A4 ja... Oho! Sieltä tuli semmoinen aivostus. No niin. Mutta EUF oli vissiin huono, kun mä joskus tätä katsoin täällä. Tälläkin voisi pelata, niin tässä on mustalla aika hyvä hyökkäys. Tälle on jotkut ihan suurmestaritkin pelannut mustilla. Ja aika jännää peliä. Valkeen pitää tietysti pelata G3 ja mustalla alkaa olla etua. Mutta tässä ei tarvitse pelata EUF-viittä, vaan tässä voi pelata vaikkapa ratsu D3. Ja tämä ei uskomattomasti kuulosta. Tälläkin on ihan suurmestarit pelannut. Ja vähän uskomatonta, että tälleen tosiaan voi ihan pelailla ja ei tässä mitään hätää ole. Mutta yllätään, että näyttää vähän jännältä.
tälle on kas ihan hyvät pelaajat pelailla. No, te ei nyt mennä tähän. Kuitenkin meni. Valkeen löytyi F5 meinaa, niin peli mennyt edes näin. Ja Valkeen tornit, että tämä menee aika tasaisiin peleasemiin. Ja no tässä voisi ajatella, että tämä keskasta haltuu pelaamalla D5, mutta se ei vissi ollut ihan niin hyvä, koska sitten olet voidaan lyödä tuo sotilas ja mustan korvaus ei liene riittävää, mutta lähti se 5 näyttää ihan jännältä. Tippuu kyllä tuo sotilas, sitten ratsu tulee takaisin ja nyt sitten Valkeen pyrkii vaihtaa ja osoittamaan, että siis eihän toi F5 ole tippumaan, mutta tässä on ehkä vähän parempi asema Valkeella kuitenkin. Tässä voisi ehkä pelata nyt toisin kuin peliä tuossa, niin tämä ratsu nyt, se voi aina tulla tänne G3 melkein, mutta se ei välttämättä ole paras paikka, tai sille ei ainakaan kiire siihen, niin ehkä joko C3 tai lähti F4 olisi semmoiset ihan hyödylliset siirrot, tämä C3 muun muassa, niin se mahdollistaisi, että tämä lähetti voisi tulla tänne C2 ja vaihtaa lähettiin pois tällä lailla esimerkiksi. Niin joku niistä, mutta tämä ratsu G3 on nyt ehkä vähän se semmoinen, että se menee tuon G3-ruutuun, jossa se ei ehkä ole kaikista ehkä jotenkin parhaimmillaan. Ja sitten se menee vielä silleen sinne, siihen, että sitten lähetti ja daami ja kaikki, niin pystyy sitten lähteä vähän niin kuin hyökkäämään sitä vastaan. Ja tämä näyttää ehkä vähän harmilliselta, mutta tämä oli vissiin aika välttämätön kuitenkin tämä vaihto. Se muuten ratsu tulee hyppää E4 sieltä. Niin sitten piti vähän niin kuin estää tuo ratsu E4-hyppäys. Ja tässä on nyt siis edelleen valkeilla sotilas enemmän, mutta mustalla on ihan hyvä korvaus siitä. Lähti C2, kyllä ihan hyvä, että mennään se vaihtaa. Ja nyt, jos olisi tullut vain torni AF8, tässä se ongelma, että tässä valkoinen ei pysty pelaamaan oikein tornia, F-torni E1, kun tuolla on heti toisessa sotilas suissa. Niin sillä lailla valke ei saattaa tornia tuolla pois. Ja sitten jos tulee tämä torni, niin sitten C5. Ja vaikka tässä nyt on valkeilla ihan kiva näköinen asema, niin tässä kuitenkin valkeen nappulat on vähän pakassa, niin oikein voi liikkua kovin hyvin. Että se, että kuinka iso etu tässä on, niin minusta on ihan hyvä kysymys ja asiallinenkin kysymys. Mutta nyt kun pelissä tuli sotilas H5, niin nyt valkoinen ehtii tässä laittaa tämän nappulansa ojennukseen ja suojaamaan sitten kakkosriviä pitkin tuon F2, niin tämä on vähän kivempi valkeille mun mielestä. No, musta tulee F4 tänne ja nyt sitten ehkä olisi ollut teknisesti paras se siirto, ehkä toi ratsu F1, ja sitten katsellaan, miten peli jatkuisi. Mutta nyt kun daami lähti tuosta D6 uhkaamasta E7, niin valkoinen lähti sinne käymään, sinne E7. Ja nyt tässä pitäisi mustan tulla varmaan uhkaasta kuningattarella, ja sitten tässä vissiin kannattaa sillä tulla takaisin. Se, että miksi sitä ei kannata suojata, niin se varmaan selviää kohta, koska sitten tulee sotilas H4 ja sitten tuonne voidaan nyt lyödä ja sitten se varmaan lyödään ja sitten musta rupeaa avaa peliä C5, niin tässä on Valkeen kuningas, se on vähän huono, kun se on tummilla ruudulla ja keskusta on kanssa tummilla ja musta vastustajalla on tummaruudulla lähetti, niin varmaan mustalle vähän parempi asema tällainen. Eli torni, ei kun daami D6 jälkeen pitää palata torni E2 ja sitten olla valmiina lähteä ratsulla ja F1, mutta sitten jos tulee daami F4, niin emme sitten varmaan mennä E7, jos me halutaan voittaa. Mutta nyt tapahtuu jotain jännittää, koska torni E7 jälkeen, niin musta ei pelaa daami D6, joka olisi varmaan pitänyt pelata. Vaan musta lähti pelaa H4. Ja nyttehän tämä näyttää aika jännältä. Katsotaan vielä semmoinen sivumuunnelma, eli tätä ei sen takia voi lyödä tänne näin, koska siinä käy silleen, että sitten toi lähetti tippuu. Se nyt on aika selvä juttu, joo. Mutta H4 tuli. No, mitäköhän tässä nyt sitten? Tässä on nyt aika jänskä on se, että toiseksi paras siirto valkeelle
toiseksi paras siitä, ei siis paras, vaan toiseksi paras siitä, olisi tämmöinen torni D7. Tämä on aika yllättävä. Ja idea on se, että jos holttusia G3 millä sotilaalle, nyt tuo kuningatar ei voisi suojata tuota lähettiin, koska sitä uhataan. Sen takia naami lähtee täältä sakkaan, mutta tietenkin tämä on mustalle hyvä, niin tälle ei kannata pelata. Löydätkö valkean mahtavan nerokkaan siirron, joka lopetti tämän pelin siirtoon 22 ja valkea voitti. Kasper Kivimäki, nuori lupaava toivo, voitti Eetu Priorin kokeneen kehäketun. Ja näetkö, mikä oli pelin viimeinen siirto? No, pelin viimeinen siirto oli hieman yllättävä. Torni lyö G7 shakki ja musta luovutti. No, mitä se nyt meni luovuttaa? No, on aika helppo nähdä, jos sitä ei lyödä. Tuolla on tuommoinen shakkimatti. Wow. Tämä ei ole kovin syvällistä. Sitten on myös aika helppo nähdä, että jos se lyödään, niin tulee tämä ratsuhovi shakki. No, mutta itse asiassa daamihan on hyvä nappula, mutta jos sitä saa ratsu ja tornin, niin usein se olisi riittävän. Mutta ongelmana täällä on se, että täällä päästään tulemaan daamilla vaikka sisään, vaikka tuosta joko heti G6 tai sitten jopa daami D2 ja täältä näin sisään. Niin ollaan niin päästä sisään daamilla, että musta ei oikein pysty kovin järkevästä estää. Ja onhan tää valkella torni, että jos tulee vaikka tällainen näin lyönte tonne, shakkaus. Ja sit voidaan lyödä toi, H-sotilas shakilla. Ja sit sen jälkeen, kun me ollaan se saatu shakilla, niin sitä on kiva juttu. Sit voidaan ajaa tuon uudelleen tuon kulmaan ja voidaan tuoda se ehkä vähän lähemmäksi tuohon ja noin. Ja ohon, nyt saa kyllä luvan riittää tää shakkaus. Sitten voidaan ottaa tuon tornipeliin tuolta. Niin. Vaikka tuossa on tuommoinen shakkimatti uhkaus nyt tällä hetkellä, että ei valkea torni voi väistää, koska jos tää lähtee täältä pois, niin sitten on tuolla tuommoinen shakkimatti. Eli valkea voisin kyllä estää pelaamalla G3. Ja tietokone sanoo, että white is clearly winning. Ja niin se varmaan onkin. No niin, tällainen. Onneksi olkoon Kasperille. Kiva voitto ja muuta kuin kohti shakkimestarin titteliä. Sinne on suora yhteys sinullakin. Jees, kiitos tästä Suomi-keskiviikon katsomisesta. Ensi viikolla sitten uusia kujeita. Voi olla, että me edelleen seurataan tätä Matikilla 2 ja Aatoksen jännittävää matchia. Ja ei muuta kuin moi moi!